Come on, let's go to where it's fun. I want a slice of LA sun. Whoa, whoa. Teimme vuonna 2011 noin 2,5 viikon omatoimimatkan USAhan. Tein aikoinaan matkasta ihan Blu-ray-julkaisun, johon perehdytään nyt YouTube-sarjan muodossa. Tässä eka jaksossa käydään pintapuolisesti läpi suunnittelu ja mitä matkalle tarvitaan sekä kurkistetaan koostevideolla itse matkaan. Samalla koostevideolla vuoden 2011 matkan kustannukset, josta ne on kyllä paljon nousseet. Kävimme myös vuonna 2018 USAssa ja esim. Vuokra-auto oli jo silloin paljon kalliimpi. Matkan suunnittelussa kannattaa kilpailuttaa laajasti eri lentoyhtiöt. Esim. Travelinkin, Momondon, Kivin ja mitä näitä nyt sitten on, kautta. Selvitä myös ennen lippujen hankintaa, miten palvelut toimivat, jos lento esimerkiksi myöhästyy. Toiset päivät ovat myös halvempia lentää kuin toiset, eli viikossa on halpoja päiviä ja ei niin halpoja. Vaihtele varausjärjestelmän kalenterista lentoaikoja. Hintaero on kuitenkin satoja euroja. Kannattaa kuitenkin muistaa, että halvimmat lentoyhtiöt ovat epävarmempia esim. Konkurssien suhteen ja niissä on karsittu paljon palveluja. Esimerkiksi meidän matkalla New York-Las Vegas välillä siivous oli hoidettu niin, että matkustajat siivosivat roskat koneen laskeuduttua. Philadelphia-New York välillä lensimme potkurikoneella. Ihmettelin, miksi toinen potkuri ei ollut käynnistynyt ollenkaan, kun kiihdytys oli alkamassa. Toinen matkustaja vastasi, että ne säästää näin, ja lentoemo tuli kertomaan, että kaikki hyvin. Jos toinen potkuri ei ole käynnissä, vielä kun ollaan ilmassa, niin tule sitten kertomaan uudestaan. Selvitän nämä hyvissä ajoin ennen matkaa. Passin tulee olla voimassa vähintään 6 kuukautta myös matkan jälkeen. Matkavakuutus kannattaa hankkia ja käydä ehdot läpi. USAssa myös eri vuoden aikana sään ääriilmiöt ovat hyvin tavallisia, kuten tornadot ja metsäpalot. Passin lisäksi sinun tarvitsee käydä ESTA-prosessi läpi, koska Suomi kuuluu Visa Waiver-ohjelmaan. ESTA-hyväksyminen on hankittava ennen lennon lähtöä USAhan viimeistään 72 tuntia ennen matkalle lähtöä. Alhaalla linkki lisätietoihin. Hoida rokotukset hyvissä ajoin kuntoon. Itse matkustaminen tietenkin on mahdollista vasta, kun koronapandemia ei ole enää uhka. Ulkoministeriön ohje on vielä vältä tarpeetonta matkustamista. Come on, let's go to where it's fun. I want a slice of LA sun. Whoa, whoa. Honey, let's go. Feels like we never had to come down. Don't really want to stay out. It's all you need to go to sleep. Don't really want to, so come along and pay the price. This ain't New York, this tasty slice. Ramppi ihan iastunut. Olen yhden puolella. Mikä kauppainen? Feels like we never had to come down. Don't really want to stay out. It's all you need to go to sleep. Don't really want to. Take a minute, listen to this town. Don't you ever feel you have to come. Take a
Ensi jaksossa matka alkaa New Yorkista. Pyritään julkaisemaan matkavideot keskiviikkona, mutta jos ei ehdi, niin sitten torstaina, kuten nytkin kävi.